Onko se laittaa sen? Jätetään vähän syömään, saa vettä. Meillä syreenit kukkii vielä, mutta ne on vähän alkamassa menee pois. Täällä on jo ruskeita seassa, niin mä ajattelin, niitä on niin paljon, että mä voin vähän poimia niitä maljakoihin. Ei kauhean pitkään kyllä säily maljakossa, mutta ees pientä iloa. Nää on niin ihania ja tää tuoksu, tää on niin hyvä, kun mä voisin välittää se teille sinne. Se on niin ihana. Se on jos piharatamo on semmonen, mikä helpottaa, jos tulee nokkosen pistos. Mä en tiedä, auttaako sireenin lehti, mutta voi se olla. Jätetään kaikki vaan tossa. Noin, nyt meillä on tarpeeksi. Eikö ole hyvä? Joo. Ja katso. Tämä on kaksi niitä. Joo. Ja sitten me tarvitaan pihlaja. Mitäs muuta sulla on? Mitä on? Kaurajutaleita. Kaurajutaleita. No. Kilo vai kahden kilon pussi? Varmaan kilo riittää. No. Joo. Kiitos. Ei nää kaikki voi pois. Neljä takas. Kiitoksia. Sitten päästiin kotiin. Mä löysin ihanan kaitaliinan. Se nainen oli itse käsin kirjaillut tän. Tässä on tommoista ruusukuviota. Jos oikeasti haluaa tuoreita jauhoja, niin suosittelen. Sieltä Töllin myllystä pystyy käydä hakemassa. Ja se on vanha mylly. Ja sitä pääsee aina välillä katsoa sinne sisällekin, minkä näköistä siellä on. Ja siellä on semmoinen myymälä, mikä on mun mielestä ihan ympäri vuoden auki. Niin suosittelen kyllä. Kannattaa käydä hakemassa tuoreita jauhoja. Sitten mä ostin vielä ohraryynejä ja tettujauhoja. Ja sitten paikallista hunajaa. Sitten mä otin niitä mausteseoksia, mitä siellä on. Oli siellä markkinoilla. Oli tämmöistä lihamaustetta. Sitten oli peunakuorute. Ja sitten... Nää oli ihan huippulöytö, kun me tykätään käyttää paljon just esimerkiksi, kun syö vaikka tekee tuolla airfryerilla niitä kanoja, niin sit niitä dippaa johonkin, niin me ollaan tykätty, kun ollaan jossain ravintoloissa ollut semmosia karrimajoneesia, mutta noi valmis karrimajoneesit ei ole niin hyviä, niin sit oli tämmöstä karridippijauhetta. Se sanoi, että se on tosi hyvää, kun siitä sekoittaa yhden ruokalusikallisen tai teelusikallisen, riippuu tietenkin majoneesin määrästä, mutta majoneesin sekaan, niin sitten siihen voi dippaa niitä kanoja.
Niin tää oli nyt semmonen, mitä mä aion tänään kokeilla. Sitten oli valkosipuli, persilja, dippi. Tää käy niin kuin sipsienkin kanssa tai ihan minkä vaikka vihanneksiinkin voi siihen dipata. Sitten sellaiset. Sitten mä ostin vielä mulle pyyhkeen. Tämmösen 100% pellavaa. Ja siinä oli ihan käsin nyplätty toi pitsireunuskin. Tää oli aika hieno. Eikä pelkästään, että meneekö tää mun ympäri, mutta kyllähän tää menee. Nyt voi mennä saunaan.